Elimme 1900-luvun alusta aina 1950-luvun lopulle saakka Väinö Tannerin aikaa. Menneisyyteen vaivun, kun luen Tanneria. Ehkä joskus toivun sitä painolastista. Hän piti monta puhetta ja puolusti työläisiä, hoiti leirillä sairaita, jotka kärsivät nälästä. Sillä se ja kurjat olot vei vangeilta voimia, tuli vatsoihin kolot, kun ei ollut edes loimia. Rasvaa loimet tarkoitti ja nälkä tuskia. Vatsa tyhjää huudatti, olenko kuollon panttina. Näistä Tanner puhui, kun itseään puolusti, sillä kenttäoikeus toimi ja valkoiset ihmisiä tapatti. Sääliä eivät tunteneet ne pyövelit isänmaan, monet kuoloon lähteneet, he löysivät tuskan haat. Varkaus oli paikka julma, kun alkoi tapatus. Siellä massatehtailla oli valkoisten kutsumus. He punaisia lahtasi työläisiä syyttäen. Kun he valkoisia tapatti, oli kosto suloinen. Tehdas. Tehdas kun vallattiin, niin alkoi teurastus. Yli 400 tapettiin, eikä tullut armahdus, vaan ruumiit virtaan sullottiin sinne Taulumäen puolelle. Kenttäoikeus sen toimitti 3 viikon kestossa. Tämä kaikki tapahtui äidin, vaimon, lapsenkin edessä. Raakuus se puistatti, oli itkut todella herkässä. Ei valkoiset kiellä sitä turhaa kostoa. Oli tunteet karussa siellä, hyvyys vain haavetta. Oli kansalaissota julma, sen sotesi Väinö Tanner. Nyt menneen ajan kolma ja soi vain muiston kannel. On siinä kaihon sävel ja sanat tuskista tehty. Tullen ihan lähelle, olen taivoon lähetetty. Oi kiitos, te hyvät toverit, te loitte meille maan. Olette vieläkin kaverit ja annatte uskonhaan. Hyvät naiset, urhoolliset, jotka miesten rinnalla taisteli, te jalon punaiset. Olette minullekin esimerkki. Näistä Väinö Tanner puhui siellä Tampereen urheilukentällä. Ja Suomea kutsui punaiset turhille kuolloille. Itsenäisyyden puolesta silloin Tanneriakin syytettiin. Tehtiin hänestä syntipukkia. Olemme eläneet rauhan aikaa täällä ihanassa Suomessa. Hiljaisuus se vaan kaikaa niistä menneistä sodista. Silloin olimme kihloissa Ruotsin ja Venäjän aikana. On tuska niissä muistoissa. Tänään on rauhan paikka.